Hei vaan, mä olen Paula Andreasen, heittämispäällikkö, ja on tarkoitus puhua tässä iäkkäiden elämän loppuvaiheen hoidosta siitä näkökulmasta, mikä tulee erityisesti tässä PASE-hankkeessa, jossa työskentelen tällä hetkellä ja moni meistä muista, muutkin, jotka täällä paikalla on THL:stä. Tässä esityksessä mä kerron ensin lyhyesti tästä hankkeesta ja sitten sen jälkeen taustaa, eli mihin tätä hanketta tarvitaan, mihin tarpeeseen se on tullut vastaamaan. Sitten hiukan keskeisiä asioita elämän loppuvaiheen hoidosta asukkaan, läheisen ja hoitajan näkökulmista, jotka ovat keskeistä myös tässä hankkeessa ja nimenomaan siihen liittyvässä koulutusinterventiossa. Ja lopuksi kerron vähän tarkemmin vielä tästä koulutusinterventiosta, jonka nimi on täällä PASE-menestyksen askeleet, ja siitä, miksi se on, mitä ja mitä siinä tapahtuu. Eli tämä PASE tulee sanasta Palliative Care for Older People, ja se on EU-rahoitteinen eurooppalainen saattohoidon tutkimus- ja kehittämishanke. Tämä hanke alkoi vuonna 2014, eli viime vuonna helmikuussa, ja sen lopullisia tuloksia raportoidaan 2019 vuonna. Ja todella tässä on mukana 6 eri EU-maata, Suomen lisäksi Puola, Italia, Iso-Britannia, Hollanti, Belgia. Ja Brysselistä, Belgiasta sitä hallinnoidaan, ja meillä THL:ssä tutkimusryhmää vetää Harriet Finne-Soveri. Tässä on todellakin päätavoitteena kehittää saattohoidon laatua pitkäaikaishoidossa, ja tutkittavina ovat iäkkäät yli 65-vuotiaat. Tiedetään, että suurin osa kuolevista henkilöistä on yli 65-vuotiaita. Ja me myös tiedämme, että monet kuolevat iäkkäinä pitkäaikaissairauksiin, esimerkiksi dementiaan, jolloin saattohoidon tarve kasvaa. Ja monet näistä kuolevista tarvitsevat ympärivuorokautista hoitoa. Ja tämä tarve elämän loppuvaiheen hoitoon on suuri senkin takia. Niin tässä hankkeessa, josta mä nyt puhun, on tavoitteena koota 6 maasta, osallistujamaasta tietoa ja sitten löytää siitä aineistosta ne avaintekijät, jotka edesauttaa laadukasta saattohoitoa pitkäaikaishoidossa. Tämä hanke on tullut vastaamaan siihen tarpeeseen, mikä on havaittu eri puolilla Eurooppaa, myös Suomessa, saattohoitoa saavilla iäkkäillä. Esimerkiksi saattohoitoon pääsy voi olla hankalaa, oireiden arvioinnissa ja hallinnassa puutteita, hoidon jatkaminen raskailla hoidolla, ylihoitaminen, niin kuin ollaan jo puhuttu tänään, kuultu tänään esityksissä, ja kuolevan hoitotoiveiden mieltymysten selvittäminen tai se, että ne ei ole tiedossa, niin on voinut olla puutteellista. Sitten on myös havaittu tätä eri saattohoitopaikkojen välillä siirtelyä viimeisessä vaiheessa, ja siihenkin tässä pyritään vastaamaan tässä hankkeessa tehtävällä tutkimuksella. Tämä koostuu 2 eri osahankkeesta. Osahanke 1, jossa tiedonkeruu tehdään 91 eri laitoksessa. Tämä on oikeastaan jo tehty. Se alkoi, tässä näette tästä seuraavasta diasta tarkemmin tämän tutkimuksen, miten se rakentuu, niin
Tämä ensimmäinen osatutkimus alkoi maaliskuussa. Siihen osallistui 91 eri laitoshoidon ja tehostetun palveluasumisen yksikköä eri puolilta Suomea. Näin, tähän tutkimukseen osallistuneet yksiköt on nimetty, ja tämä nimiluettelo löytyy PASEN verkkosivuilta. Kyllä. Ja sitten nyt ollaan aloitettu osatutkimus 2 ihan juuri äskettäin. Siinä on tiedonkeruu pitkäaikaishoidon yksiköistä ja sen lisäksi koulutusinterventio, joka käsittää PASEN menestykset askeleet ohjelman. Tämä ohjelma on Englannissa kehitetty näyttöön perustuva toimintamalli, jolla saattohoidon laatua on parannettu Englannissa. Ja tähän otetaan mukaan 6 pitkäaikaishoidon yksikköä Uudeltamaalta, kaikki ovat. Ja sen lisäksi tämä tutkimusosio tehdään 6 verrokkiyksikössä. No mitä on iäkkään elämän loppuvaiheen hoito? Ihan lyhyesti nämä keskeiset asiat, jotka nousevat täältä käypähoitosuosituksesta, ja niistä on jo näissä aikaisemmissa esityksissäkin ollut puhetta. Tässä asukkaan ja hänen läheistensä kannalta niin ihan keskeisin on sairauden ja lähestyvän kuoleman aiheuttamien oireiden niistä johtuvan kärsimyksen lievittäminen. Ja RAI-aineistonkin mukaan tiedetään, että on noin 21% laitoshoidon asukkaista, joilla on päivittäistä vähintään keskivaikeaa kipua vuonna 2006 tehdyssä raportissa on tämä selvitetty. No nämä 2 seuraavaa kohtaa, jotka on poiminut käypähoitosuosituksista, niin liittyy oikein läheisesti toisiinsa, eli tämä toinen kohta tässä, potilaan ja hänen läheistensä mahdollisimman hyvä elämänlaatu sekä sitten lääkärin tekemä hoitolinjaus, saattohoitopäätös, niin kuin Harrietin esityksessä äsken kuultiin, eli tässä otetaan huomioon paitsi tämä tämänhetkinen tilanne, jotta potilaan kärsimystä, jotta esimerkiksi hoidon lopettaminen vähentäisi potilaan kärsimystä, mutta myös se potilaan itsemääräämisoikeus, joka ilmenee tässä potilaan tekemässä hoitotahdossa tai muussa elämän loppuvaiheen hoitosuunnitelmassa, jos se on tehty ja selvitetty ajoissa. Ja tässä on seuraavassa diassa on vielä näitä samoja oikeastaan hoitohenkilöstön osaamisen näkökulmasta. Tästä jo olinkin puhunut, oireiden arviointi ja hallinta. Esimerkiksi oireet saattavat muuttua niin, että silloin kun sairaus diagnosoidaan, niin oireet ovat erilaiset kuin sitten ihan kuolemaa edeltävässä vaiheessa. Ja arvioinnilla tätä voidaan osaamista kyllä vahvistaa. Ja sitten on tämä hoitotoiveiden selvittäminen, josta puhuin juuri, ja saattohoitopäätös, hoitolinjaus. Hoitohenkilöstön osaamista vaativaa on myös tämä kuoleman merkkien tunnistaminen, eli lähestyvän kuoleman havaitseminen. Ja kuolin prosessin kulun osaaminen. Tämä on varmasti itsestään jo melkein selvääkin, tämä vuorovaikutus kuolevan kanssa, mutta sitä ei voi olla korostamatta liikaa, koska
paljolti saattohoidossa on kyse läsnäolemisesta. Ja myös tämä vuorovaikutus kuolevan läheisten kanssa on hyvin tärkeää, ja ei ainoastaan silloin, kun ollaan elämän päättymispisteessä, vaan myös sen jälkeen vielä surutyön tukeminen, omaisten tukeminen surutyössä. Sen lisäksi vielä tämä kuolemantapausten käsittely työyhteisössä on halunnut tähän nostaa, koska siihen ei aina ehditä tai ei olla totuttu ehkä kiinnittämään huomiota. Tässä PASE-koulutusinterventiossa ollaan tuomassa 6 eri askeleen muodossa tällainen toimintamalli. Näette sen lyhyesti tästä kuviosta. Ja tässä on ensin 2 kuukauden valmisteluvaihe ja sen jälkeen 6 kuukauden käyttöönottovaihe, jolloin tuodaan yksi askel hoitoyksikköön kulloisenakin kuukautena ja siihen liittyvä työväline. Niin kuin tästä esimerkiksi askel 1 näemme, joka käsittää keskustelut nykyistä tulevasta hoidosta, niin silloin otetaan käyttöön hoitoyksikössä tulevaisuuden arviointi- ja suunnittelulomake. Ja niin edelleen, että tässä en ehdi käymään tätä koko ohjelmaa ihan läpi, mutta täällä näette, että siellä on askel 6, toimenpiteet kuoleman jälkeen, jossa on työväline, henkilökunnan reflektoivat debriefin tilaisuudet, missä käydään kuolemantapauksia läpi henkilöstön välillä. Ja juuri tämä debriefing-tilaisuus on osoittautunut Englannissa hyväksi. Se on edistänyt henkilöstön ymmärrystä elämän loppuvaiheen hoidosta, heidän asukkaittensa elämän loppuvaiheen hoidosta, heidän tietoaan ja keskinäistä vuorovaikutusta on. Ja yleensäkin mahdollistanut kuolemasta puhumista yksiköissä. Sen lisäksi tämän ohjelman myötä niin Englannissa on nähty, että asukkaiden elämän loppuvaiheen hoitoa koskevien hoitotoiveiden ja mieltymysten selvittäminen on yleistynyt. Ja elvyttämättä jättämispäätösten tekeminen lisääntynyt yksiköissä sekä tarpeeton sairaalaan lähettäminen on vähentynyt. Tässä pitää vielä mainita tämä koordinaattorin ja kouluttajien merkittävä rooli, eli tässä ohjelmassa on erikseen koulutettu koordinaattori kussakin yksikössä ja häntä tukemassa on vielä toinen kouluttaja, eli puhutaan tällaista high facilitation menetelmästä, joka sitten on taannut sen, että tämä käyttöönotto on onnistunut näissä yksiköissä. Sitten vielä loppuun laitan tähän tämän englantilaisen saattohoidon, moderni saattohoidon gurun James eli Saundersin sanomana lausahduksen, että kun ei ole mitään tehtävissä, on vielä paljon tekemistä. Ja sen tähden laitan, että se kuvaa minusta juuri sitä, mistä saattohoidossa on kysymys, että kun ollaan elämän loppuvaiheessa, päättymispisteessä ja ajatellaan, että nyt kaikki olisi ohi, niin juuri sillä hetkellä hoitajalla onkin vielä paljon annettavaa. Ja silloin on juuri kysymys siitä läsnäolemisesta, kuolevan arvokkuuden vaalimisesta. Ja tässäpä tämä lyhykäisyydessään oli, että jos jollain on kysymyksiä vielä, täällä on lähteet näissä dioissa, jos haluatte selvittää tarkemmin näitä tietoja vielä. Joo, kiitos Paula.